Jammers Vastausliiga Taksvartin parissa. Kuten varmasti moni tietää, mulla on täällä näin Minsuarissa tällainen paikka, missä mä vuokraan elytroja. Kukaan ei kuitenkaan kertaakaan vuokra näitä elytroita multa. Jos me täällä tosiaan katsotaan, niin täällä on mending elytrat odottamassa ja täällä on kirja tosiaan, missä lukee, että kuinka se maksaa, mutta timantteja ei näy yhtään missään. Mä ajattelin tehdä tänään sillä tavalla, että me lähdetään hakemaan entistä lisää elytroja. Mä tuun tekemään sellaisen haasteen tässä samalla, että tunnissa kuinka paljon saa elytroja. Eli mennään nyt sinne endiin ja sit voidaan aloittaa timeri ja heittäkää nyt kommentteihin alas veikkauksia, että kuinka paljon luulette, että kuinka monta elytroa mä edin saamaan tunnissa. Veikatkaa nyt sinne alas ja katsotaan, mitä tässä tulee käymään. Eli nyt tosiaan, kun me tultiin tänne näin end-portaalille, niin hypätään tosta tosiaan tuohon portaalista sisään, ja sen jälkeen, kun me ollaan siellä endissä, niin laitetaan timeri saman tien käyntiin. Eli toisin sanoen, hypätään tästä nyt nopeasti vielä tähän näin ylös ja sen jälkeen laitetaan toi timeri. Tosiaan tolla tavalla nyt tuolla rullaa toi tunti ja se tarkoittaa sitä, että me lähdetään tosiaan liikkeelle. Ja tavoite on se, että me nyt ei menetettäisi näitä tavaroita, mutta lähdetään siitä liikkeelle, että mennään varmaan tonne. Joten heitetään tänne näin tollanen ja heitettiinkö me sellaista, ei näköjään uudestaan noin. Joka jälkeen tosiaan sitten ei muuta kuin lähdetään lentoon ja katsotaan kuinka monta entsitiä oikein löydetään. Tässä meni mitä, 5 minuuttia mennyt. Ja löydettiin ensimmäinen entity. Täällä ei kylläkään sitä laivaa oo. Mä oon nyt hiukan hämmentynyt. Tää on vähän hankalampaa tää etsintä, mitä mä oletin, että tulee olemaan. Nimittäin, kun pelaa serverillä, niin silloin tosiaan renderissä se on hiukan pienempi kuin normaalisti. Mutta joka tapauksessa me löydettiin täältä nyt tällainen paikka. Ja me yritetään saada näiltä nyt ainakin. Voi vitsi, joku on suuttunut mulle jostain syystä. Miksi sä oot suuttunut mulle, Enderman? Enderman, miksi sä oot vihanen mulle? Missä se edes on? Mä en tiedä, minne se meni, mutta musta tuntuu, että se lähti jonnekin lentoon. Lentoon näitten mukana. Mutta tosiaan, joka tapauksessa, jos me ei nyt löydetä noita, miksi teitä on kaksi? Miksi teitä on kaksi viasta? Miksi teitä on kaksi viasta? Miksi teitä on kaksi viasta? No, menkäs pois. Miksi teitä on kolme viasta? Miksi teitä on kolme viasta? Kolme viasta tyyppiä! Ei oo todellista, miksi teitä on noin monta? En mä ymmärrä, okei. Mut niin, serverillä tosiaan on hiukan hankalampi löytää noita tavaroita ja se johtuu siitä, että täällä tosiaan, niinku tää renderissä se on hiukan pienempi kuin normaalisti. Mutta nyt mulla oli jostain ihan sairaasti vihasi tyyppejä mun kimpussa. Mä en tiedä tuleeko ne tänne, mutta katsotaan tuleeko ne tänne. Otetaan tosta nyt ja tosiaan hiukan juttuja, mitä me voidaan sit syödä, jos me tosiaan kohdataan niitä enemmän. Tosta noin hakataan sit teitä. Kuolkaa sitten pois, please, kuole pois, yes, hyvä, yksi kuoli, ja sen jälkeen toinen kuole. Pois, yes, okei, kaikki hyvin, oi, okei. Tää ei oo mikään leikin asia täällä endissä meneminen näköjään, joten mä jotenkin ajattelin, että joo, tää on ihan simppeliä, pikkusen mennään niinku lentele tänne näin etsimään tavaroita, mutta näköjään täällä on aika vihaisia ukkeleita koko ajan paikalla, joten se onkin vähän ikävämpi puoli tässä hommassa. Mutta katsotaan nyt, tuleeko tänne vielä se viimeinen Endermani vai onko se enää vihainen mulle. Mä en tiedä, on se mulle vihainen vielä. Siitä hakataan se nyt kertaalleen vielä. Ja kuipa suu pitää oikein lyödä. Noin, okei, kaikki hyvin, joten selvittiin tuosta ihmeellisestä Enderman ryntäyksestä. Mulla pitäisi olla kyllä parempaa ruokaa, jos mä haluaisin tosiaan selvitä täällä paremmin. Mutta vaikuttaisi siltä, että täällä tosiaan nyt ei ollut mitään muuta kuin saatiin yksi tuollainen shulkerboksi. Me lähdetään sitten lentelemään ja yritetään etsiä meidän seuraavaa kaupunkia. Ja täältä löytyy itse seuraava paikka ja nyt löytyy myös laiva, joten tää on täydellistä. Nyt vaan liitetään sinne. Toivotaan, että tää ei ole mikään sellainen paikka, mitä ollaan tutkittu. Ainakaan mä en usko. Ei tää ainakaan, no kyllä tää näyttää tutulta sinänsä, mutta on tällainenkin tyyppejä, joten se on hyvä juttu. Joten otetaan täältä itse saada healing potion, mikä on ihan täydellistä. Ja laitetaan tuon noin tuolla tavalla, jonka jälkeen lähdetään tosiaan tappelemaan täältä ja löydetään meidän ensimmäiset elytrat, joten kiitos siitä. Kiitos erittäin paljon. Nyt mes pois nyt siitä, niin ja sen jälkeen hakata sut siitä, niin hei. Come on, nytte aukee, noin, ja vielä kerran, ja kuinka heikko tää mun miakka oikee on, smite 4, no ei me tää heikko miakka, ei oo todellista, mä ihmettelinkin mitä varten mä en saa hakattu noin tyyppejä, voi vitsi, mä otin ihan tyhmän miakan mukaan. Oi, elämän kevät oikeesti. No, ei voi mitään, meillä on sitten Smite 4. Miksi mä nyt tein tälleen? Ei oo todellista. Okei, mut sinut mä otan joka tapauksessa mukaan. Mulla on nyt tosiaan täällä näin chesti mukana. Ja täällä mulla ei oo tietenkään mitään järkevää mukana. Fire aspekti, ei se oo yhtään se parempi. Ja heitetään tänne tosiaan aina, kun saadaan hiukan jotain tavaroita, jotta sitten jos jostain syystä kuollaan, niin me sitten selvitään paremmin hengissä. Okei, otetaan tää tästä näin, ja täältä tosiaan ei sen enempää varmaan mitään ollut. Me lähdetään siitä tapauksessa vaan lentoon. Oi, ei lähettykään lentoon, nyt lähdettiin lentoon. Ja niin katsotaan, olisiko täällä jotain niinku oikeesti järkevää, mitä mun kannattaisi niinku käydä kurkkaamassa. Esimerkiksi täällä. Mä luulen, että joku tällainen paikka saattaa olla sellainen, missä on jotain. Joo, täällä on.
Täällä on tavaraa ja täällä on noita tyyppejäkin kyllä ihan sairaasti, joten siinä mielessä mä voisin yrittää etsiä täältä kunnon miakan. Se voisi olla sellainen, mitä varten mä voisin nyt. Täällä on esimerkiksi Sharpness V. Mä luulen, että toi on parempi kuin toi mun smite tällä hetkellä, joten tehdään tolla tavalla. Katsotaan nyt, kuinka paljon Sharpi Vitoinen tekee damagea. 1, 2 ja sit se teleporttaa. Minne sä teleporttasit? Ei oo todellista. Te vaan teleporttaatte 1, 2, 3. Kuinka paljon sun pitää lyödä oikein? En mä ymmärrä. 4, noin. Okei, sä kuolit. Okei. Ja oliks tässä lootingi? Tässä on looting 3 kanssa. Okei. Tää on niinku täydellinen. Täydellinen miakka tänne näin, mutta me lähdetään lentoon ja lähdetään etsimään seuraavaa paikkaa. Ja täällä on ainakin joku paikka. Mä en tiedä, onks tää vaan kauhean pieni. Ei oo pieni paikka. Jes, täältä löytyy heti toinen. Toi oli melkein heti oikeesti tosta toisesta, joten täydellistä. Se tarkoittaa sitä, että me käydään hakemassa täältä näin tosiaan. Otetaan täältä näin lisää healingia. Mä pystyisin vetämään sitten tosiaan, aina kun tuntuu siltä. Ja tosiaan, mitä enemmän me löydetään näitä laivoja, niin sitä parempi. Hakataan nyt sut siitä, niin voisitko esittää mulle nyt silleen, että mä voisin hakata sut, kiitos. Ja katsotaan, mitä täältä oikein löytyy. Täältä löytyy lisää taas kultaa, muuta sellaista. Frostwalkerit ja Mending, kelpaa. Ja täältä löytyy Curse of Binding. Ei oteta sitä, koska muuta melkein huonosti. Mä vahingossa laitaisin joku kerta vielä päälle. Tolla tavalla. Ja sitten tosiaan laitetaan meille tänne näin takaisin toiset elytrat. Niin meillä on 2 elytrat tosiaan löydetty. Sitten katsotaan. Periaatteessa mä voisin ottaa näitä Dragonheadejä mukaan myös, mutta sanotaanko, että niitä meillä on jo aika monta vähän joka puolella. Että niitä mä en tarvi. Otetaan tää nyt tästä näin, hakataan. Kuoletko pojas, please, esiin nyt niitä, niin nyt esiin noin. Tosiaan, jos joku ei tiennyt, niin silloin kun se on tolleen suojamoodissa, mä en tiedä miksi sitä oikein kutsuu, niin silloin se tosiaan ei ota yhtään niin paljon damakea, joten se on vähän turha siinä kohtaa sitten lyödä tässä kohtaa, niin kannattaa odottaa, että se tolleen avaa kuorensa, niin saadaan hakattua se. Ja sitten ei muuta kuin seuraava paikka vaan etsimään. Ja täältä löytyy heti seuraava paikka. Mä en ottaisi varmaan, onko tää nyt se paikka, missä just äsken olin, mutta käydä katsomassa. Mä en ainakaan usko, että on se paikka, mutta ei sitä koskaan tiedä. Hypätään tästä ylös. Ei täällä ainakaan, tai ainakin on näitä tyyppejä vielä, joten tuskin taas se paikka. Joten mennään täältä näin katsomaan. Tai sitten niinku kolmas paikka, ja joo, täällä ei olla todellakaan oltu, joten täydellistä. Mitä täällä nyt on näin paljon näitä paikkoja? Nyt hei, kaveri, ei hakata sut siitä, niin nyt te tosta noin vielä kertaalleen esiin tulee siitä noin. Jes, mahtavaa. Ja sen jälkeen katsotaan, täällä on Bane of Arthropods. Itse asiassa onks Bane of Arthropods sellainen, mikä auttaa noita vastaan. Mä en ole täysin varma. Me voitais kokeilla. Jos mä lyön sua, niin ainakin se otti Fire Aspectia. Ai, siinä on Fire Aspectikin! Okei! Mä en tiedä, minne se katosi se tyyppi, mutta joka tapauksessa me saatiin lyötystä kertalle ja nyt se vaan lähti karkuun. Okei! Mielenkiintoinen kaveri. Toivottavasti ei tuu ihan suutu meille jossain kohtaa ja tuu hakkaamme uudestaan. Mutta täältä löydetään joka tapauksessa kultaa ja vähän rautaa ja sitten tuolla on Mending and Protection 4. Se on siinä, että onko se hyödyllistä ottaa. Mun pitää katsoa, että kohta mulla tulee täyteen kaikki paikat niin paljon, että ei ole mitään järkeä ottaa niitä messiin, mutta okei, 3 elytraa nyt jo löydetty, joten se on kyllä täydellistä. Ja noit sulkerbokseja mä pystyisin itse asiassa tekemään, jolla mä saisin kyllä enemmän tavaraa messiin, joten me voitaisiin jopa tehdä melkein silleen. Eli heitetään nyt tänne näin vaikka meille kaikki mahdolliset työkalut ja muut sellaiset on sharpia mä haluan pitää kyllä. Ja sitten heitetään tää nyt tosiaan tonne noin takaisin arkkuun ja sitten ei muuta kuin katsomaan, löydetäänkö me lisää noita paikkoja. Mä luulen, että yhä sama juttu tällä hetkellä on se tilanne, että mä en usko, että meidän mitään järkeä jäädä loppujen lopuksi tänne näin niinku vaan käymään näitä paikoja läpi. Wow! Ai niin joo! Me saatiin toi saavutus! Nätti! Great views up here! Mä lensin ylös. En mä edes muistanut, että toi on mahdollista saada tolleen, mutta kiitos siitä joka tapauksessa. No niin, avaa sitten luukkusi, niin mä katon sun syvälle silmiin ja lyön sut kuoliaksi, niin eikö se kuulosta hyvät ideat? Eli siitä niin kuolee pois nyt, please. No niin, yksi osuma vielä. Jes, mahtavaa. Ja tuolla oli jossain nyt, tuolla oli itse sellainen paikka, mikä varmaan voitaisiin käydä nopeasti katsomassa, eli täältä saadaan siis varmaan noita arkkuja. Arkkuja, niin sen takia tää on hyvä käydä katsomassa aina. Ja tuolla alhaalla ei ole mitään, siellä on vaan sairaasti shulkereita. Katsotaan, täällä on Sharpness 3, okei. Protection juttuja, sen jälkeen Depth Strideri lisää. Ei mitään sen erikoisempaa, sen jälkeen tuolta noin. Katsotaan Blast Protectionia, miksei. Ja noin muut onkin vähän turhi, joten joo, lähdetään etsimään seuraavia ongelmia, eli seuraava paikka vaan. Siellä on taas uusi tuollainen laiva, kiva, pelkkä laiva näkyy ihan sairaan lähellä. Tää nimittäin niin hitaasti lataa näitä juttuja täällä näin. Mutta joka tapauksessa täältä näin mennään hakemaan siinä tapauksessa uusi elytra todennäköisesti. Eli täälläkään ei oo todellakaan. Joten hakataan sut nyt siitä, niin hei nyt älkää lyökä mua, kun mä haluan hakata tän tyypin tästä näin. Ei, se teleporttas taas jonnekin. Täältä löytyy Sweeping Edge, täältä löytyy Fire Protectioni. Ei löydy oikein mitään sen spessupaa. Otetaan kaikki turrat tosta noin. Heitetään tuonne tosiaan. Itse asiassa onks tää nyt se shulkerboxi, missä mulla on kaikki
arvotavarat, joo. Vitsi, tää kun me oltais menetetty nyt, niin se olisi ollut vähän ikävämpi juttu, mutta joka tapauksessa saatiin se tosta noin, laitan tänne tosiaan yksi tollanen, ja sen jälkeen heitän sinne nytten toi, ja oikeastaan antaa noitten muitten nyt olla tässä kohtaa tälleen, tai oikeastaan täytetään nyt yksi tollanen sulkeri vielä, niin täytetään se tosiaan nyt näistä kaikista arvoesineistä sitten taas tolleen, niin mä luulen, että se voisi olla ihan hyvä idea, niin nyt meillä on niin muutamat chestit tosiaan laitettu, ja miksi laitetaan tuo viimeiseen nyt vielä noin kaikki elytrat, mitä meillä on nyt jo 3-4 kappaletta, joten tosiaan 4 kappaletta nyt jo elytroja saatu, ja tosiaan meillä on vasta puolet ajasta mennyt, joten jos me saadaan vielä 4 lisää, niin oi että. Olisiko täällä jopa sellainen paikka, mihin me halutaan? No ainakin täällä on joo, tässä oli just täydellinen, just oikea paikka. Siitä niin hakata sun tytte, puolet pois, jes. Sen jälkeen otetaan sitten täältä nämä muutkin tyypit, eli tosta noin hakata sua, sen jälkeen hakata sua, sen jälkeen uudestaan sua. Ei vitsit, come on. Nyt tulkaa esiin, siitä lyödään sua, siitä lyödään uudestaan, ja sen jälkeen sinä tulet sieltä niin varmasti kohta esille. Noin, noin ja noin. Jes, mahtavaa. Täältä löytyy lisää niin kaikki mahdollisia housuja, joten laitetaan niitä. Otetaan toi ja otetaan täältä näin tosiaan toi nyt tässä kohtaa. Ja laitetaan sinne niin vielä lisää housuja. Ei siinä sitten sen enempää muuta kuin hakata sut nyt siitä niin vielä. Jonka jälkeen sitten meillä on sellainen tilanne, että meillä on aika hyvin hakattu näitä taas vaihteeksi. Meillä on taas ihan liikaa sulker chestejä ja muuta sellaista. Joka tarkoittaa sitä, että me lähdetään taas uudestaan vaan etsimään uusia paikkoja ja katsotaan miten menee. Ja mitä? Tuossa oli ihan vieressä, tai ihan tästä vieressä tää paikka, mutta tosiaan löydettiin heti uusi tällainen samanlainen laivapaikka, joten se on täydellistä. Tuolla on muuten tollanen paikka, mistä sit pääsee takaisin, jos kiinnostaa päästä pois täältä joskus. Mutta otetaan tosta nyt sut hakataan, ja sen jälkeen mennään katsoa tänne näin. Itse asiassa mulle niinku tuli just mieleen, että mun pitäisi yksi juttu tehdä, mun pitäisi ottaa lisää tosiaan näitä mitäs noin edes on, en mä edes tiedä mitä te ootte, mutta pitäisi ottaa lisää raketteja, jotta päästäis joskus täältä ulos tai silleen, tai koska ne loppuu ihan kohta, niin katsotaan, hakata sut nyt siitä, niin okei, se teleportas taas jonnekin. Katsotaan, laitetaan yötelyrtat tonne lisää, täältä me saadaan lisää kaikki mahdollisia juttuja, tollasia me ehkä tarvitaan, protection 3, mendingin kelpaa, ja efficiency D, ja tollanen fortune kelpaa myös erittäin hyvin, ja itse asiassa tehdään nyt sillä tavalla sitten vielä, että kun meillä on nytten tällainen kasa näitä tavaroita, niin järjestetään näin nyt silleen, että mä laitan sittenkin vielä yhden uuden chestipaikan, ja siitä tulee tosiaan nää kaikki työkalut. Sen jälkeen mulla on vielä itse asiassa yksi tollanen, ja heitän tonne viimeiseen nyt sitten vielä kaikki potionit, kun niitä mulla on ihan sairaat. Joten siinä tapauksessa 5 elytraa nyt jo, ja wow. Okei, seuraava paikka, ja katsotaan, jos sieltä saatais myös sitten lisää tavaraa. Täällä on taas uusi tällainen paitsi, että tässä tällä kertaa ei oo sitä ihme paikkaa, mitä me halutaan. Eli laivaa, joten se on vähän ikävämpi juttu. Ja mä tajusin sellaisen pienen jutun, että mulla on oikeesti ruoka pikkuhiljaa aika vähissä. Joten mä jopa luulen, että mun ei kannata ihan hirveesti, miksi sä oot tolleen hassusti? Mun ei kannata ihan hirveesti varmaan alkaa enää tappelemaan näiden tyyppien kanssa, koska ruokaa mä en saa tällä hetkellä mistä lisää. Joten mun on turha jäädä tappelemaan ihan liikaa noiden tyyppien kanssa, joten jatketaan vaan etsintöjä ja katsotaan, jos löydetään uutta paikkaa. Esimerkiksi täältä löytyy uusi paikka, ja onks täällä laivaa? No onhan täällä totta kai laiva, voi vitsit, vähänkö nättiä. Siinä tapauksessa me mennään tänne näin hakemaan saman tien tuolta noin elytrat, ja tosiaan niin kuin mä sanoin, mä en tuu jäämään ihan hirveästi ainakaan tappele kenenkään muiden kanssa. Mä voisin ottaa muuten mun Bovin kanssa täältä näin. Mulla on kuitenkin 30 jotain nuolta, joten se on ihan tarpeeksi, että mä pystyn tappelemaan näiden kanssa kyllä. Itse asiassa tällaiset yksinäiset tyypit mä voin kyllä hoitaa tälleen, mutta joka tapauksessa siitä niin hakata nyt sut siitä niin, ja sen jälkeen lyödä sut pois, ja sitten otetaan lisää noita. Saadaan timanttia ja sairaasti tollasia, saadaan blast protection helmet täältä näin, ja sen jälkeen vielä lisää tollasia timanttia ja sairaasti vielä lisää, ja noin kaikki me jätetään näin. Mä laitan noin kaikki tavarat tonne chestiin, ja tosiaan tää oli siis mun 6. elytra nyt, mitä löydettiin, joten täydellistä. Sen jälkeen otetaan tää vaan tästä näin pois, ja mä en tiedä tarvinko mä noit kumpaakaan, Tomma voi ottaa tosta noin messi, jos mä tarvin sitä, ja sitten ei muuta kuin lähdetään uusia seikkailuja etsimään. Tosta otetaan itse asiassa noin nopeasti, ja sitten jo uudestaan uusia paikkoja, ja täältä me löytyy itse asiassa uusi paikka, mikä on aika pieni, mutta täältä todennäköisesti on hiukan luuttia kuitenkin täällä sisällä, joten me voidaan käydä kurkkaamassa se nyt nopeasti. Katsotaan, ettei kukaan nyt suutu meille. Katsotaan täältä näin, otetaan nopeasti tollasia, tollasia ja tollasia. Sen jälkeen smite ei tarvitse fire
jakson voidaan ottaa sitten tuolta noin tollaset ja noita muutamia ei oikeastaan tarvita. Joo, moikka, ei mua olisi kiinnostanutkaan yhtään leikittäjien kanssa, joten joo, jatketaan vaan matkaa ja katsotaan, jos löydetään lisää niitä laivoja tosiaan. Täältä löytyy taas tällainen paikka, mutta täälläkään tosiaan ei ole itse asiassa mitään muuta kuin vaan tollanen, joten en mä siellä katsomaan. Mutta nyt löytyy taas tosiaan uusi tällainen paikka ja tää näyttää taas valtavalta. Please sanoit, siellä on laiva, siellä on laiva, nättiä, mahtavaa. Ja tota noin, niin tässä on itse asiassa nyt matkan varrella tää kohta, mistä me saadaan jotain kanssa kerättyä, joten käydään nopeasti täältä näin hakemassa vaan tavaraa. Eli täältä näin katsotaan, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy taas uudet housut, uudet tollaset, uudet tällaisia. Smite, en mä tarvinnut smitea ehkä, mutta otettiin nyt kuitenkin, siinä olisi ollut F5 itse asiassa lapiossa, mutta ehkä mä en tarvi sellaista. Ja tota, katsotaan sitten, eli tuolla oli hetkinen, mä voisin katsoa, että oliks täällä nyt missään sellaista toista paikkaa, mistä löytyisi tavaraa. Näyttää siltä, että itse asiassa täällä varmaan on, joten joo, täällä on vielä toinen paikka, joten okei, mä käyn täältä ne hakemassa vielä tavaraa, ja tota, nyt me tiputti kyllä niin korkealta, että itse, no niin, kuole, pois sinä siitä, noin, ei, yksi osuma vielä varmaan, niin se riittäisi sille, ei riittänyt, noin, hyvä, ja taas sut nyt täältä näin, noin, ja noin, ja itse asiassa mä sanoin, että mun pitäisi käyttää tätä bovi, joten käytetään tätä bovi nyt tässä kohtaa, joten ammutaan tolla tavalla, ja muistetaan syödä, mä ajattelin, että mä voisin nyt tosiaan hyödyntää sitä, että kun näitä, mulla on jo ihan sairaasti näitä juttuja, niinku, noita potioneja, niin mä voisin niitä oikeasti hyödyntää sille, mä niinku syön niitä myös, joten joo. Täällä ei mitään muuta ollut kuin timantteja lisää ja yksi tollanen lapio ja tota, oliks tää nyt jossain jotain vaarallista, näytti, että ois ollut, mutta ei nyt enää ainakaan näytä siltä. Joten tuolta me saadaan yksi tollanen, otetaan se ja sitten mulla alkaa itseasiassa näköjään tila loppuu inventorista, kun meillä on niin paljon tavaraa. Mä järjestän taas tavarat nopeasti. Ja nyt tosiaan, kun mä tavarat taas järjestynyt, niin otetaan toi tosta noin mukaan ja sen jälkeen ei muuta kuin lähdetään tota noin niin katsomaan se, että mistä me saatiin se elytra ja tota, no hakataan nyt sut siitä sitten, kun sä toivoit sitä näköjään oikein kovasti, joten hei, no niin, nytten kiitos, noin, susta ei vaan mitään tullut, joten ihan turha kaveri, mutta tosiaan tonne noin liidetään nyt tässä kohtaa, eli mennään näin, ja wii, ja sen jälkeen katsotaan, tosiaan mulla on 28 enää ruokaa jäljellä, toisaalta tässä on enää 10 minuuttia itse asiassa jäljellä tota noin, muuten tätä aikaa, joten tota noin, kiire tulee, jos haluaa tosiaan tapella näiden kanssa liikaa, ja katsotaan nyt, tuu sitä esille, noin, mahtavaa, sen jälkeen kuolet siihen, yes, loistavaa, ja katsotaan sitten, täältä löytyy projectile protection, kelpaa erittäin paljon smaitti. En mä tiedä, teekö sellaiselle mitään. Ja tota, periaatteessa mä voisin ottaa niinku näitä tavaroita mukaan ja mä voisin laittaa ne jonnekin kierrätyskeskukseen tai myydä todella halvalla, mutta siinä mä en tiedä, onko se kuitenkaan. Kyllä mä luulen, että suurimmalla osalla on jo ihan hyvät kamat. Ja tosiaan siis nyt meillä on 7 elytraat jo. Mitä ihmettä ja oikeesti? 7 elytraa alle tunnissa. Se on oikeesti ihan sairaan kova. Ja tota noin, niin katsotaan nyt ruokat, laitetaan tohon noin, otetaan tuolta noin tolleen. Ja sen jälkeen tosiaan lähdetään taas lentämään. Ja tosiaan vielä ainakin yksi tällainen paikka löydettiin. Mä en vaan tiedä. Tää näyttäisi sellaiselta paikalta, missä mä ehkä jo kävin, tai ainakin tää on tosi samanlainen, katsotaan onko täällä tavaraa. Täällä on kyllä tavaraa, joten en mä sit ole varmaan käynyt täällä, eli otetaan täältä nyt nämä kaikki timanttitavarat ainakin, ja sen jälkeen noi tolla tavalla, jonka jälkeen mä en nyt jää teitä kiusaamaan enempää. Jos haluaisit, niin shulkerboksejakin pystyisi hakemaan ihan sairaasti tällaisilla reissuilla, mutta niitä mä nyt en tarvi, ja mulla on tosiaan vielä jo toi elytrajan kunnossa, joten kaikki hyvin. Vielä tosiaan 7 minuuttia aikaa, katsotaan ehditäänkö vielä löytämään joku paikka, missä meillä olisi laiva, ja totta kai on me sellainen vielä löydetään. Eli täällä on tosiaan tällainen paikka, käydä katsomassa mitä täältä oikein löytyy. Tääkään ei ole vielä sellainen paikka, missä mä oon ollut. Mä oon nyt kattonut hiukan koordinaatteja silleen, että mä oon jo menossa niinku takaisinpäin periaatteessa. Mutta tota silti, täältä näköjään löytyy vieläkin uusia paikkoja, joten hakataan nyt sut siitä niin noin tuolla tavalla. Ja sen jälkeen otetaan sut tuolla tavalla ja ollaan silleen, että 8 elytraa, niinkö? Ei oo todellista, 8 elytraa, mitä ihmettä oikeesti. Täältä näin vielä tollaset, että mä taas järjestän nämä tavarat nopeasti ja lähdetään vielä etsimään, jos yksi vielä löydettäisiin, niin mitä se on sit 9 elytraa? 9 elytraa tunnin aikana. Ja mitä yhtäkin voi ilmestyä ruutu uusi paikka, mutta tosiaan täällä näyttää siltä, että täällä ei tosiaan oo yhtään mitään, joten me ei sit jäädä tänne sen enempää katsomaan muuta kuin itse asiassa täällä on 2 tollaista paikkaa, joten käydään ne nyt katsomassa. Meillä on tästä nyt 3 minuuttia aikaa, joten kiire tulee, jos me halutaan tosiaan vielä yksi löytää. Varsinkin jos mä nyt jään tänne näin totona, niin hakemaan näitä juttuja. Katsotaan, tuolla liikkuu knockback ja sharpness, jotain tollaista roskaa, joten sellaista me ei tarvita. Ja katsotaan, minne päin se toinen paikka nyt oli, se on tuolla päin. Joten katsotaan se nyt vielä, tosiaan 2 ja tota, vähän päälle 2 minuuttia tai just vajaa 3 minuuttia aikaa vielä. Joten kyllä me vielä editään yksi paikka löytää, jos me nyt ollaan nopeita näitten kanssa. Eli otetaan täältä kaikki turhat tavarat pois noin. Sen jälkeen tosta noin tuolla tavalla yhdet protection IV tai vielä suojukset, joten nättiin. Ja sen jälkeen ei muuta kuin lentoon. Ja please, yhdet paikat vielä, löydä jostain, johonko. Ja siinä on vielä tollanen ja täältä löytyy tosiaan
ihan tollanen sama tie, joten nättiin, nättiin. Se tarkoittaa sitä, että tästä tulee jääksi. Mitä täällä on kolme tollasta ihan vierekkäin? Okei, kiva juttu, mutta joka tapauksessa täältä löytyy sitten vielä tosiaan tällaiset otetaan. Sen jälkeen täällä on vielä yksi vartija, ketä vahtii tätä paikkaa. Ammutaan sua hetkoneen. Sä et ees suostunut, että sua ammutaan uudestaan. No niin, avaudu. Noin, jaha, ei sitten. Ei sitten, tota noin, mä hakkaan sut tolla tavalla teleporttaa sit pois peloissas vaan. Tosta otetaan. Ja tosiaan, oliks tää nyt oikeesti 9 ellytrat? Katsotaan, tosta noin ellytra-arkku meille. Avataan se. Ja 9 ellytrat. Mitä? Okei, meillä olisi niinku minuuttia aikaa vielä yrittää etsiä yksi paikka, mutta vähän luulen, että se on kyllä turhan paljon vaadittu, mutta eihän sitä koskaan saa luovuttaa, joten lähdetään etsimään vielä viimeistä paikkaa. Täällä on uusi paikka ja please, on laiva, please, ei ole laivaa, ei ole todellista. Mä luulen, että siinä alkaa meidän aika ole, kuulkaa, pikkuhiljaa mennyttä, siis no vielä meillä on ihan hetki aikaa, meillä on 10 sekkaa, 20 sekkaa itse asiassa aikaa, 15 sekkaa, mitä, joo, 15 sekkaa aikaa, katsotaan, please, jossain, oikein, vasen, kumpi mennään vasen, katsotaan nyt, 15 sekkaa, please, yksi paikka vielä, täysillä, 5 sekkaa, 4 sekkaa, 3, 2, 1 ja yksi paikka ja sullakaan jättää laivaa. Ei oo todellista. Mä olisin vaan yhden laivan halunnut. Okei, ei sitten. Aika meni. Eli tosiaan se, mitä me löydettiin ihan sairasti työkaluja. Mä en tiedä, oliko näistä mikä super hyvä tällainen, mutta tässä on tosiaan läpi nopeasti, jos joku haluaa tsekata, että onko siinä hyviä työkaluja. Sen jälkeen löytyi tosiaan 9 ellytraa ja itse asiassa tuplamäärä sitten löytyi potionia. Mä vedin yhden potionin siellä niin matkalla. Ja tämän lisäksi vielä ihan sairaasti armoreita. Täälläkin on vaikka ja mitä armoreita. Kertokaa, jos näistä joku teidän mielestä on hyvä, mitä pitäisi pistää käyttöön. Sen jälkeen löytyi tosiaan vaikka ja kuinka paljon myös itse asiassa kaikki mahdollisia tällaisia oreja, mutta sellaista, että 40 timanttia, ai vitsit, sitten melkein 3 stäkkiä, itse asiassa 2,5 stäkkiä ironeita, 2,5 stäkkiä myös kultaa ja sitten muutamia emeraldeja, joten Nyt tosiaan, kun me saatiin noita elytroja noin paljon, niin nyt me voidaan laittaa nämä elytrat tänne näin myytiin, joten tehdään sillä tavalla, että otetaan tää tästä näin pois tosiaan ja sen jälkeen laitetaan siihen niin vaan myytiin elytrat. Osta elytrat, 25 timattia per elytrat. Kertokaa ihmeessä, onks toi teidän mielestä kallis vai halpa nytten. Ja tosiaan nytten tyypit pääsee vihdoin koille tätä mun elytrarataa. Jos jostain syystä et oo nähnyt sitä video, missä mä tosiaan rakensin sitä elytraradaa, meiltä tuon vasemmalle tosiaan linkkiä siihen, kannattaa käydä katsoa se. Ja ei mulla muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään sitten siinä videossa. Siihen asti se on moikka.